InquisitorFin pyysi mua pelaamaan hänen kanssa vähän Baldurs Gate 3, ja mä suostun. Baldurs Gate 3 on aivan jäätävän hienon näköinen rope, joten tässä on meidän hahmot. Tavanomaista vihaisempi mustamurhahaltija, joka kuulee ääniä. Kestokrapulasta kärsivä velho, minkä voimilla on asennevamma. Vähän herkkä susia pelkäävä klerikki. Sekä hyvin passiivi-aggressiivinen fighteri. Ja nämä on meidän seikkailut. Ja meidän harteilla on maailman pelastus. Kärpäisiä me käykyy kaas vekään long reski. Meillä ei yhtään short reskiä jäljellä, me on 20 puolella. Mä just, en mä sitten olisiko se healeri auttanut asiaa yhtään. Ei se kauheeski. Sä kauppaat varmaan sillä eikä mä menen kauppaan sillä toisella, vai oliko meillä täällä joku keskustelu? Ei oo käällä. Of course, but please remember. Joo, mä yritän myynkällä joka roju. Okei, sä niistat siltä varmaan kaiken rahan mitä sillä on, niin... Ajatus on käynyt mielessä yllä. Okei, mä lähden se toisen vendorit jo. Something to ask. Thought I sensed an infernal around here. But you aren't from The Helion's Hawk. What's your story? I spent a good bit of time in the hells. Voi hyvä jumala, että mun maskini on hienon näköinen. Se on niin. Se on niin upea. The devils were delighted when your city was swallowed up. I thought they had you for keeps. Glad you got out. I got lucky. It looks like you did too. And you brought some infernal machinery with you. Ai tää on osa tehtävää. Keeps me burning hot. Very hot by the smell of it. Might be burning out a piston ring or leaking oil. Mind if I take a listen? Be my guest. But don't get too close or your eyes will melt shut. Phew! You really are burning up. Whoever put that engine together tried to house metallogized Demano valves inside a Ragnak's alloy casement. Very risky. I might be able to help. I'd need infernal iron. And a prayer that my hammer will survive the work. That thing isn't meant to operate outside of Ernest. I'm not sure how much longer it'll keep running the way it's going. Will you be able to turn down the temperature a little? Worried I'm gonna go in for a handshake and singe someone's arm off one of these days. I'd worry about surviving the night first. But help one, help both. If we can cool you off, it'll stabilize mä oon myynyt pääosaroinaskani. allow you to touch whomever you please. Hey soldier, I think we picked up some of that infernal iron already. What say you? Should I give it to him? Me kuulemma otettiin jostain Infernal Ironia ja mä voin pelastaa ton muija, jos me annetaan sen nyt täällä näin ja korjataan sen mekaaninen sydämistö ilmeisesti männänrenkaat rikki. Joo, ei muuta uudet tiiviske, vaan ei. Joo, menoks. Please let this work. Mä en kyllä tiennyt, missä me se napattiin mukaan, mut... And that blaze of chaos. Ei mulla aina ihan juskiinsa mikään hajuu, mutta kyllä ei semmonen oo. Must be quite the experience. Se on luukkigoblini menee akan. Joo. Give me just a moment. Tavaraa vaan ilmeskyvilmän kaario. And I think... There. You'll have to install it, I'm afraid.
I don't think there are thick enough gloves in all the realms to protect from that kind of heat. No niin, joko se nyt lakkas närästämästä. That feels good. I'm still burning hot as hell's hole, but I feel less changeable. Cheers, mate. Pleasure. And as for the heat, I haven't got any solutions now, but I'm not giving up. Could be if the combustion chamber had its own insulation, or if we had some kind of enchanted coolant. Find me again in Baldurs Gate. If I'm worth my salt, I'll have figured something out by then. Take care, Karlak. And hopefully the next time I see you, I'll have something promising to report. Pocket any infernal iron you find along the way, Okei, eli siis jos me löydetään ironia, niin me pistetään ne taskuun ja liipalaapa. Ja nyt mä keskustelen Karlainin kanssa. Damon's upgrade didn't cool me down, but it did juice me up. I don't think I've ever felt more powerful. Bring it on. Okei, se kävi helposti. Hold on to it for now. Ihan no problem. I haven't quite worked out a schematic for a new design. Mikä? Might take me a bit of crunching to figure out something suitable. If it can even be done. But it's my top priority, believe me. Anything to take my mind off, well, everything. Okei. Mä jää odottelemaan, että mä pääsen tekemään sen kanssa pimeitä kauppoja. Joo. Sulla on ihan jääkävää shaisee. Hys nyt. Se on rahaa kaikki. No se pitää pajassa. Sä yrität taas pistää sitä matoa jonnekin vai? No mä vähän yritin. Täykkäisikö silmäkippan? Kato, kun mä vein varmaan sieltä häägiltäkin saatana kaikki vitu teepannut ja kaikki saatana paskat, mitä siellä vähänkään oli. Joo, saakalla noida akkela, sulla oli asia annos. Joo, niin on. Gold run. One gold! Sitten mä juttelen tuo. So, hey, we've got this soul coin, right? Thing is, I think I can use it. My engine can, anyway. Zariel used to top me up every now and again when she wanted me to go after an especially wicked target. Ai se on aika tolle inaamani. Juh. Nah, it'll be fine. Sort of. Next time we find ourselves toe to toe with something we want to squash, drop a coin in. See what happens. Fuck yes. Now I just need something to sink my teeth into. Toi on hyvin väkivaltainen persoona. On. Eihän siinä ole syynsä, eikö se on barbaari? Joo. Missä sä olet? Siellä. Joo, mä käyn ylhäällä toisella alttialla. Mikä? Menisikö kakkaan long reski? Täytyisikö me ottaa sit? On meillä ei 1000 supply. Joo, ei muuta kuin siinä sit vaan. Niin, eikä ei se siinä ihan hirveästi tunnu. Ei. Ahaa. Jaha. Tapettiinko me jotain, mitä ei olisi saatu tappaa, koska... Siellä on jo omia häiriö päällä. Blade of frontiers. Thought I'd shaken you for good after the mind flare ship. You just can't get enough of me, can you? Karlak, advocatus diaboli, the stink of Avernus. Mhm. Tähän nyt 3. Olemme kai... Mä otan 2. Osamaan evil bitch ja mä johdan Esuskeloin. Mä valiksen kanssa sen. Better lower the blade. En mä johtanut. Mä luulen. Ahaa. Katos perkele. Saada makamuistoja. The fire of the first hell.
You are the blade of frontiers racing through the wastes of Avernus. Just ahead, a diabolical figure, red skin, single curled horn, blazes with flame, bloodied great axe held high. He chases the fiend. Diabolical, sama kyllä mieleen kuin niinku The Boys. Fucking diabolical. A threat to the living. Evil incarnate. Your allies are fraud. A soldier in the archdevil Zariel's army. And? Either I cut her down, or she burns the sword coat to ash. I've tried to tell you, I am not what you think I am. I'm... Another vision. Karlach's blade raised, slicing through devils, Zariel's servants, as her eyes dart around, seeking escape. The man shudders with Karlach's desperation. She is a victim of the Blood War, not an agent of it. By Baldur's helm, No! I will not be tricked! You saw the truth. I may be an effective soldier, but I never wanted to serve Zariel. Legged it away from her the first chance I got. And yet you served. Oho. Tekisi mieli 4 pistää. Se on vaikka ehkä. Mä meinasin ensiksi 2, mut konfliktit on niin hauskoja. Okei. 4! Oi ei. Ai. Alright. I want to live doesn't mean I want him dead. I do though. Niinpä. Ai, se on vaihtoehto. Mitä mieltä tolle? Puukotetaanko me toi nyt vai haluatko sä tappaa se kenties sit taas jossain sun unessas niinku sillä Bardilla kävi sillai uppista keikkaa, nyt se on tuolla joessa. Joo, se ihan hirveän ehkä nyt naukkii meidän seurasta. Ei. Kunnes mä suoliskisen ja revi silmäksi ja pääskä jokainen. Niin. It's your ball game. Fine! No! Devils cannot be trusted. Jumala, toi äijä on hiukan ärsyttävä. Juu. Would you listen to sense? This doesn't have to end badly for either of us. You know monsters, right? Better than anyone. Look into my eyes. Can't you see I'm not what you think? Shit. You really are no devil, are you? I've been deceived. Thank the gods. Thought I was gonna have to take your head. You would have died in the attempt. Oi jumalauta. But there have been enough threats today. Mutta Will, me ollaan levellä Arle ja me ei ole levellä kuin suoli. Allies. We're looking to get rid of these parasites for good. And ruin some bastards' days while we're at it. High five. Sounds like your kind of venture. I've not grown any tentacles yet, thank Baldrin. But luck won't be on our side forever. Yes, you have my blade. Your leader willing, of course. Well, soldier? You must die! I alone am best! Ei oo. The more the merrier. Niin kuin mä sanoin, että mä odotan sitä, että sä oot nyt haudannut meiltä, mitä, 2 hahmoa. Joo. Joo, ja sä jäät tän kämppiin, mä... Well met. And 1,000 sorries. I've pledged my life to protecting the meek from monsters. But tonight, I was the rampaging beast. I see the good in you, Karlach. I promise not to lose sight of it. Vittu, sepä kävi Even helposti. when the hells burn Kyllä. hottest. The famous blade of frontiers in the flesh. Koska sinne voi vähän vaikuttaa, se niiden mielek yhdistyy
Makojen aukka. Niin, Blade, se, joo. name strangers Ei gave siltikään meinannut my uskoa. friends. No ei. Will. Excellent. If we ever become friends, I'll know what to call you. Pienkö vikkoilua? Shadow Fart. Se on joka kerta. Mä juttelen kanssa se. Kyllä. Glad Will saw sense. Even more glad he decided to stick around. Takes a pretty slick mover to track down old Karlach. Same. Now, instead of a liability, I've got a friend. Or I will have Sue, anyway. No niin, hyvä. Well, that on... Helvekin Willi haluu puhua. No haluun kai se. Mä tuun kanssa juttelemaan No mä- sen kanssa. No niin. Puhutaan nyt saatana. Jaa, sä puhut sen kanssa. Mä en voi puhua sen kanssa. Mä tuun kuuntelemaan mitä. You've been witness to a pantomime, I'm sorry to say. And I've played my part all too poorly. If it brings you any comfort, my reckoning's coming. One night soon when we make camp, the veil will be lifted, and I'll pay my penance. Ei tiedäkään kuin lähellä se on. And you'll have them. But I can't promise you'll like them. Oh, we will like them. Amazing. Freakishly. Nyt voidaan vissiin mennä nukkumaan. Ei oo. Sitten menemme länkeen, joo. Hei, ois se gnoomi? En mä kämpäs kraakaa muista kesällä. Joo, se on siinä. Silloin on Irja. Too long did not read. Siksi siellä on Bloody Amulet. Kuulostaa hyvältä, se on pari ympiarvoinen. Ottakaa messi. Joo. Ai, tuli aukoseivi. Joo. Goblins ahead. A war drum. What? Shove out the claw! Drow Hihi. through! Ai, me ei pääs läpi vai? Ei, nimenomaan pääskään, mä oon drow. Stop fidgeting! Tää on sekä hyödyllistä rasismia. Kyllä. Positive racism. Ja. Ai. Kaikille iski yhtäkkiä migreeni. Hear my voice. Obey my command. I don't wanna. The voice is irresistible. You recognize the overwhelming authority that you've used on others, only infinitely stronger. Your vision clouds, leaving you in a dark, featureless shadowscape. Nothingness in every direction. Then there are three figures before you. An armored male elf exuding power and command. A handsome younger man with a quick, easy smile. And a pale young woman with even paler eyes. Shadow Fart. These are my chosen. They speak for me. Aid their search for the weapon, and you will be worthy to stand beside them in my presence. The visions fade and the voice falters as a strange energy swells around you. The many-sided artifact. Somehow you understand it's repelling the presence. No joka ei hyökyy siitä arpa oikeesti. My power grows. My forces gather. The reckoning draws. Okei, sulla on samanlainen noppa kuin se tollainen The Shadow voice is Fartilla. quelled. The Joo. artifact's doing. Ai mä voin. Sävinkin arkimäki. Whatever power the artifact possesses, it shows no Aye. sign of it now. No perkele.
Ei sit. Shouldn't have wished to live more interesting times. Don't waste a step. Fascinating. Kyllä. Sounds like they've captured themselves a bar. A stranger in a fair camp. Be you beguiling or be you beheaded? Goblin cut No hei Volo. with fragulous crown and with scepter abraid. Draw Ragslin, short work of the innkeeper made. The inn burnt to ash. The captives were many. Goblin kind had reduced them to cowering filthenny. So raise it, your goblets, and drain them with pride. Draw Ragslin, the true soul, had let you glide. Mä mietin 4. Koska en mä tiedä miksi. Oikeinkaan. I never. You, move on! Do as she says. Now. Now, where was I? Wait a tick. That a friend of yours? Oi boy. What are you doing? I'm busy here. You lying. To you? Never. Come, let's continue our ballad. Draw Ragslin, draw Ragslin. I am draw Ragslin. Meni ajakossa solmuun. Ihan vähän. Draw Ragslin. You broke him. Wait, wait. Draw Ragslin. We play. We. Come on, pigeon. Back to your cage. Now look what you've done. No. Of course. My name's Gribble, idiot. Right. Yes. Not for me. Ei se meidän syy ollut, ikkäpääkin puhumaan. Niinpä. Se olisi mulle sopiva kansi. Ei siellä välttämättä mikään hirveästi mikään muuta olekaan. Oi! Mikä nykapa? No mä rupesin soittaa kitaraa, ne heitti mua kivellä. Nyt täällä on verta pitkiä poikia, kun mua heitettiin kivellä. Ai ne lähti kaikki pois tästä. Ei ne osannut uunella sua. Mut mä olen niin hyvä kitara kanssa. Ilmeisesti eikö? Eli mitä me piti täältä tulla hakea? Sekä jokainen druidi ihan. Ja sit meidän ikäs kappaa ne näikkä johkajat. No varmaan sit tuolla isossa linnassa mä väittäisin. Joo. Booze Cub. How are we to find the druid in this chaos? Siihen oseminen on Mä ihmettelen kans. jälkkyy. Combine items. Mä tallennan aina kun jotain paskaa tapahtuu. Dum. Ei puhu siitä, mikä mä kein kai saakoin olla emäkkä. Oho! Sä myrkytit se! Ei vittu, sä myrkytit se! Myrkky on niin vahva sana. Ei perkele!
To finding those looters and crushing them. To the absolute! Oli oikeasti mikään hyökyy. Ei nyt ai noista kamalia. No jos jotain hyvää haetaan, niitä on vähemmän. Joo. Jos jotain huonoa haetaan, niin... Ei se me ollut. Miksi te... Strange symbol glows marked on their flesh, and something within you stirs in response. En mä ainakaan rupee 3 pistää, koska... Ei se on helvetin harmi. Se ei oo minä jo edes uskallos. Mulla on paremmat noi sosiaaliset kaidot. Mä käytän ykkönen. Vai? Ne kai mä olisin laikkanut se ihan oma valinka. No vittu, 2. Ai jumalauta. Kuinka paljon siihen joku rollaa? 20. Ai. Mä yritän käyttää... Mä jokin väikäkään olisi ollut helpompaa. Mun hahmolla käy draw. Mä rollasin 24. Noniin. Mä käytin vähän temppuja, ettei käy väärin. But please don't! I won't rat you out, I swear! Hue. But this one's alright, lads. Knows nothing about no poisoning. Jumalauta, me vältettiin sit meinaa aikamoinen taistelu. Toisaalta vähän sääli, mut mä lyön vetoa, että kyllä se vielä uudelleen tulee tää kyseinen. No joo, saakin jeespaakolla. Joo. Liikä näin mä saan luukkiin, niin ei. Mä jo vähän oikeesti epiljääkäni. Joo, ja mä vähän luulen, että jos me oltais oikeesti jos me oltais niin ois voinut käydä vähän väärin. Siinä on niin paljon sitä porukkaa. No joo. Kyllä me kävi onnistukaan useamman monen eri kanssa. Joo. No, joo. Mulla on positiivista rasismia, mulla oli 4. Joo. You one of those moonrise types then? Your kind usually don't deal with Boss Ragslin and Priestess Gut. Guessing you're after Minfara. Could be her blood by the looks of you. Joo, kokka ai Minfara. Eikö se on sen nimen? Audience is right. She's an uppity one and no mistake, but she knows her business. She's in telling the war chiefs what's what. Next raid's gonna be a big one, I hear. Bloody racket. Saka pari mäkin spasiikä. Joo. Rescue Volo. Tehdään se ensin osaa. Joo. Cool. Hello, Volo. Don't go bothering my pigeon. He's mine. Täytyisikö tallentaa? No, tallennu. Ihan vaan niinku, et just in case. Keep him safe. Listen to him coo. Till I gets hungry or some such. What's it to ya? Then I'd like one of my own. Mm-hmm. As the symbol glows, power courses through you. Authority. Ooh. Lilith ja Visu. Mikä jos mä vaan pelottelisin? No vittu, kokeilla. Kokeilet jo. No mä käyn kyllä rolla ulkone kai parempi, se on hyvä chance. 14. Mä rollasin niin. That's good. Alright, calm down. I don't want no trouble. Here's the key. Pigeon's all yours. Oh, hyvä. Nice.
I guarantee the story of the Hyvä rescue homma. of my person will live on for eons. Old. What's a bit of metal between allies, hmm? I'll do one better. Tell me where we can meet each other once we've slipped the goblin yoke. And I'll offer much more than gold. Knowledge, my friend, is priceless. Fascinating. Mhm. No menkö kämppiin, niin sä voit tappaa se sit myöhemmin. Joo. Soon, my friend. Soon we can share a flagon of something liquid and a tale of daring do. I'll slip away when the coast is clear. See you soon, my friend. I simply can't wait to pick your brain. Nyt juon myrkkyä. Ei oo. Ai, sit se vaan muuttuu näkymättömäksi. Se on tietysti toinen. Niin. Meillä olisi kasvia vähän semmonen. Joo. Me ei ole nyt vielä pääkekö olla me hyvisiä vai pahisia. Mitä se niinku käytännössä ottaa tarkoittaa? Mä olen vaan aloin sitä, että jos sä valitit joku violence-vaihtoehdon, niin mä olen valmis vaan ampuu tulipallolla kaikkiin naamaan. Olehan mäkin muutama kerran vaan ampunut jotain ihan vaan for sake of. Mä luulen, että ei mennyt ainakaan mitään paladiineja kyllä tässä hommassa olla. Ottaa huomioon, että me ollaan nyt tapettu paladiineja ja... No, vähän druideja. Niin. Ja me uhrattiin nainen ja hänen lapsensa jollakin saatana hääkillä, niin mä vähän luulen, että paha... Ei mennyt ainakaan ihan niinku kauhean hyvin ole enää. Mä luulen, että... Se voi olla. Niin mä väitän, että that train is gone. Kuinka niin? Yes. No se varmaan vahvasti vaikuttaa siihen, haluaako me yrittää kappaa ne johtajia vai haluaako me yrittää auttaa niitä? No sanotaan, että jos me tapetaan ne, niin meillä on sit aika saatana homma. Mutta jos me autetaan niitä, niin olisiko siitä... Niin. Meillä olisi oma armeija. Niin. Se olisi yhtään paha juttu mun mielestä. Mikäs on se... No mä tiedän missä se minkara on, niin mikäs on sillä meillä puhuu. Mennään puhuu sille. Valehdeltiin, että meillä on audienssi. Joo. Let's not do anything suspicious while it's watching. Night Warden. Time for small talk. Prisoner of talk, your ladyship. Haluan puhua lajikoverilleni. Your scouting party has not returned, and half of the intruders escaped your guards. Ai se on tämä muija. Sorry, mistress. We mucked up. Until their sanctuary is found, I will take something precious from you every hour. Se ei varmaan puhu omaisuudesta. A trinket, a tongue, a limb. Ain't no use without my limbs. The lad'll make the prisoner squeal soon enough, I swear. Silence now, creature, or I will silence you forever. She seems nice. Joo, haluaisiko se liittyy meihin? She turns to you, her thoughts mingle with yours. A cold hand caressing your brain. The chamber melts away to reveal a dark, endless nowhere. In it you see a vision. The drow listens as a pale-eyed young woman whispers in her ear. One of those the voices In her rear? of the chosen. The vision fades away. A true soul? Praise be, sister. Are you here to join my hunt? Joo. Ai. Totta vitus. Mitä? Mikäs... Joo, ysykää vaan. Keepers of a false god. Their existence is an insult to the Absolute's claim on this region. There is a weapon the Absolute seeks. I'm sure those wretches have it hidden away there. We will find it amongst the dead and the ashes. Her excitement is palpable. She lingers on thoughts of victory, of unbelievers' blood spilled, and of the weapon. She will seize it in the Absolute's name. You suddenly feel a strange anxiety take hold. Not your own, but that of the Gith artifact you carry. Somehow, it's afraid. You attune your mind to it.
The artifact does not want to part from you. It does not want to fall into the Absolute's clutches. Oh, it'll be the one artifact that rules them all. To their sanctuary. We will continue to remove parts of him until he tells us exactly where it is. He's been resilient, but he'll talk. She is seeking the grove you visited. Already you feel her Oh, that's helpful. It's that way. Joo. Share her in her dream of that. Ooh. Letting her keep with my doom them, but it would earn you her trust. Ja, aika ykkönen. Se uloskaa mun hahmot. Share in her dream. Speak, true soul. The hunt must begin soon. I'll visit the prisoner. Kaisi. Niin, no mä tiedän missä se on. Niin. Joo. You are sure? And how did you find it? Absolute guided me. Absolute guided me. Praise be. And now, through her will, you can be my eyes. Her mind enters Kuulostaa hyvältä. a splinter of ice piercing your memories. Tiefling faces flicker into view as she attempts to learn the grove's location. Allow? Joo, selvä kai. She sees the Ankaa palaa vaan. grove as the adventurers retreat inside, joining the tieflings, and then smiles serenely as blood and shadows spread like stains across your memory, erasing all that lived there. The cowards found refuge among the desperate. Perfect. If the inhabitants do not realize you are the knife at their throats, we can use that against them. Go to their refuge and make your way inside. As a friend. Already did. No ei mun karkke, kuinka olemassa kenään sanoo, on ne nyt luokkaa muhun jo. And once I'm inside? Raiding party and move into position. You will open the gates from the inside when the time is right to strike. We will cleanse the place of infidels and burn it to the ground in the Absolute's name. And then we will be the first among her favorites. The masterful painting she Seems depicts good. of the massacre awakens you hungrily. Ja näin mun hahmo. Joo. I'm growing aroused. Control yourself. You are as uncouth as the goblins. The slaughter at the grove will not begin until you have prepared the way. You must make your way inside. Joo, mä vaihdan alusvaatteet ja menen murhaan näkyviksi, selvä. We break them. And when they are dead, the Absolute will reward your faith. As will I. For the Absolute. For the Emperor. Eiku, what? Onko se myöhäistä sanoa tässä vaiheessa, että voidaanko me edellä olla hyviksi? Mä juttelin yhtäkin Karlokki kanssa pieni hetki. Mä kuuntelen. Whoa, soldier. What did you just do? What I do? Meillä oli vähän kuin... Come on. We're going hunting for heathens. The tadpole. It's turned you, hasn't it? It was only a matter of time. You may serve the Absolute, but I don't, alright? I don't. Ai se ei kyllä äkkäskö vai? Mihin se vei? Se lähti meidän partis, vei mun maskini! Kusipää! Come back! Sus piti tulla mun waifuni! Mihin sä meet? Waifu for life. Vittu! Otti ja lähti. We don't need you. Suck my melon, saatana. I never liked you anyway, bitch. Niin. Joo, mä rupesin niin paljon naurattaa tos, kun mä rupesin kuuntelemaan, mihin tää on menossa. Sit mulla tuli että ei voi varmaan enää valikkaa kauheasti, että ollaanko me hyviksi. Me varmaan niinku sementoitiin meidän kohtalon just äsken. Just koin vielä. We're hunting for heathens. Mennääs me amppiin
Kai kämppi ihan vai Shadow Parkin kanssa. Joo, eli siis camp. Camp. Joo. Oh Shadow. Volo. Volo on käällä. Oh Shadow fought. Kind of need you, kind of. Kyllä. Missä Shadow on tuolla? Hyvä. No. Mitäs? See? It squealed! Hit it again! Keep your hands steady, 3. Se on Nalle. Meidän täytyy tulla tänne. Again! Make it squeal again. Sharpest stone. Through all that fur? No. Why? Throw a rock at the bear. Heijaa! Ai, se ei arvosta. Joo, musta tuntuu, että me ei ole varmaan enää druidien puolella ihan hirveästikään. Se on... Se enemmän on mahdollista nyt ainakin. Miksi? Mä olin sun vierellä, miksi mä oon yhtäkkiä täällä... Mitä helvettiä just tapahtui? Ai nää on meidän puolella nää surprise patsekset. Joo. Jaha. Nalle, fuh, nalle. Mitä No, jotain nyt tapahtuu kauheasti. Shadow... Eikö se oo sinä? No mä en voi oikein mikään kauhean hyödyllistä. Ai mä ammuskelin vaan ja... No... Juo se kauemmas sen olisiko tulee lyömään mua. No sanotaan, että... 5 No sanotaan, että onneksi meillä on tätä porukkaa tää. Joo. No se lähti menee. Ulcerud will handle this shit. Jaha, se on varmaan sit niin paljon kuin saatana vähäkään irtoa ja niin edelleen. Mä meinasin mennä meleeseen se ans laserilla, mä pyskyn. Mut sit taas se on sen verran pitkällä. Et mä kaidan vaan yrittää hamstringaksi ja ävelkä asiat. Se on kun äykkää vuoro meidän lähellä tulemiseen ilman, että se voi hyödä. Okei, sä oot käyttänyt kaikki sun temppus vai? Joo, en mä action surgery mä en äykkänyt karvotuksella vielä. Mä keksin, että se tulee lähemmäs. Ai, mikä tapahtuu? Random magical effect. Wild magic, turn magic. Oi voi. Oi voi. Se voi olla tosi hyvä kai tosi huono. Mä mietin, mihin kohtaan me ollaan viimeksi tallennettu. En mä usko, oliko se niin? Meillä on yksi arhovihollisen kummiin vaan. Joo, jos tää koko huone olisi meidän kimppusin taas ihan yhtä saatana paskaa. Täältä cannon fodderia meillä on jonkun verran. On joo. Tiedätkö, jos se sun villimagia sattuu hyökkään oikein goblinien imppuun, niin sit se voi olla joo. Shadowfuck vois mennä kyllä oikeesti vähän niinku... En mä tiedä. Se vois mennä vähän meleeseen, jos se vaan pääsee. Saadaan pysäytettyä sen alle siihen. Malauta. Seivässä aikana. Kyllä se sitten HP:t menetti. Menetti, mutta se ei saanut sekä debuffia. Meidän just sanot avaa nyt se, että me saadaan ne borgit sieltä. Kriis, joo. Jos mä heitän toho... Ei mitään. Nyt me on rasvattu arhu. Syttyykö tää rasva palamaan ihan vaan? Tuli mieleen. Väikkäsi. Hituu! No, mä voin ampua vielä toisen erään. Hituu! Ai juu, joo, kun silloin oli... Ai tää oli se Halsneri, mikä piti pelastaa se madon meidän joo.
No ei me sikään oltais varmaan karmikko. I'm sure it's fine. It's fine. Me löydetäänkö toinen keino? Jos ei muuten, niin miakkaa aivoihin. Kyllä. Okei. Mä haluaisin vähän kokeilla palaaks toi rasva. Sytytääköhän Magic? Ei. Sitä tuo tulipallo sit. Jos se mennäänkö sytyttää asiat tulee, niin sit mä voin mennä meleeseen. En mä ruvea sytyttää tulee asioita. Because. No, sit mä menen meleeseen. Sit sä menet meleeseen, joo. Mä katon vähän sen jälkeen, mitä silloin jäljellä, niin mä annan täältä sit koko laidallisen. Mä yritän piskää, mä en tiedä mikä se keie se on, mä yritän piskää se pudokkaako sauvasta. Joo. Putos. Se aiso normaali quarker scaffe. No. Sit mä yritän piskää sen bleedaamaan vielä. Okei, sillä on 5 HP jäljellä, se menekään bleedingis las. Eli sillä on 3 HP jäljellä. Eli mun ei kannata ampua siihen mitään super tollausta. Ei mikään yberiso, joo. No joo, no mä voin sit vetää ihan tosta vaan tuon ykköslottiin menemään taas. Bye bitch. Jos mä ammusta vaan yhden Magic Missile. Sä voit ihan samaa vaivalla ampua kaikilla. Joo. Niin. Just... Ei se vie yhtään vähempää slotteja. Ei, ja sit sanotaan näin, että just make it sure. Okei. Oh well. Sä kannat plagellaakin jo käällä meneillessä. Haluatko sä puhua sillä? Voin mä keskustella. Odotas vähän, meillä on nyt käynyt niin hyvää tuuria tässä näin. Että... No joo, ihan hyvä idea. Mä kun salakuuntele. Joo. Greetings, child. I've met few aside from goblins here. Are you also here to assist with the prisoner? No periaatteessa me tiedetään, mistä se vangis puhuu. Minkara puhuu siitä vangis kanssa. Mä kysyn. What you mean? Joo. I was invited to teach them some of my techniques. I live for pain and its intricacies, you see. En ois huomannut. But alas, these goblins seem to thrive on the crude and primitive. Pain without purpose is a terrible thing. Wouldn't you agree? Joo, kyllä. Then why are you beating yourself? Oi voi. Exactly. Pain is an intimate thing. It should be delivered with a loving and measured hand. Mä haluan Tommeja mukaan. But trying to discuss such subtleties with these creatures is simply... Forgive me, but that look in your eyes... Something terrible has happened to you. Yes, I was born. Clever man. Because I see those same eyes when I look in the mirror, dear one. Onneksi mulla on maski päässä, sua vois vähän pelottaa. Dark times. It is little wonder you bear scars of pain and anguish. Please, let me alleviate this pain. Unzips. As the Maiden of Pain, the goddess Loviatar teaches us through penance, administered by my skilled hand. Ai se oikeesti meinaa unzips. Grant peace and serenity, the likes of which few experience,
It will be worth it. I promise. Go ahead. I'm sure you're in need of a little penance. Shadowheart vihjailee koho Ansips kyyliin mun mielestä. Ykkönen olisi niin semmonen, mä vähän pelottaa mitä sieltä tulee. Ampalaa. Kakkonen touch menu. Voi vittu, voi jumala. I have something exquisite in mind. Oi hyvä jumala sentä. Both Loviatar and I are interested in how you handle pain, dear one. Messää juttelee sille se sanoo. Mitä sit? It will be fine, he says. It will be fine, he says. Trust me. Simply face the wall and we can begin. Jumala, tää kuulostaa niin pahalta, se on kun mun hahmo kattoi sen, what? Ottaa sleepoverin pois. Ottaa paidan pois. Kiitos. Yes. This will do nicely. Okay. We have some toys. Ai! Okei, se ei ollut ihan niin semmoista kuin mä luulin. The pain you suffer will cleanse you. Do not fight. Se oli ihan erilainen meissi, millä se rupesi sua mäiskiin. En mä voin vasta. Ei, come on! Niin? Sä voit ottaa guidanceilla. Juu, mä meinaankin. Joo. No ei oo paha, se on 7-10. Aika helppo. Tai siis oi vittu! On se. Hyvä, joo. You want more? As you wish, dear one. Don't wear him out entirely, priest. I might have use for him yet. Mikä sä meinaat, Shadowheart? Wonderful. Just wonderful. Mikä sä oot se ase? More. Kyllä. Mun on pakko pistää toi. You look tired, should I take over? Pistää nyt bonussia vielä Tides of Chaos, koska niin se vie increase. Niin? Tää on vielä helppo. Jos sieltä tulee vaikeampi, niin säästä se Tides of Chaos siihen. Oi voi. Meille ei varmasti. Joo. Ihan saatana kevyesti. Sanotaan, että tää oli ihan sitä, mitä mä kuvittelin sen olevan. Ei oo. Wonderful. You want more? I'll give it to you. Not the worst technique, priest. Good wrist movement. Lots of enthusiasm. Ei jumalauta. Afik, älkää jakaa. En mä tiedä. Vieläkö mä osasin loppuu HP? Mut eikö sä pysty nostamaan ylös silti, jos mä nyt... Pysky. Mitä me sit tässä ihmetellään? We go all the way! Tää on niin SM, kun en mä siis... Mä voin sanoa... Mä haluun sanoa, jo me meinaankin. Mä haluun sanoa nyt videon tässä kohtaa sen, että mua ei muuta kaduta tän pelin ostaminen yhtään, eikä se, että me ruvettiin pelaamaan tätä. Mulla ei olisi mennä hetken aikaa ollut ihan näin hauska. Hit me hard as you can, or I return the favor. Hän voi piskää se Morpheus-meemi. Stop trying to hit me and hit me. Katsotaas. Ei mukaan anna pistää mitään No ei. Jossain kyppäskä se onnistuu. Niin. Vitonen. No. Toimii. I hope that's a promise, dear one. Mä joko tein itselleen uuden seksikumppanin tai jotain. Voiko se on ermannut housussa pitää alas? You bore the pain like a true believer. I could feel Loviatar's pleasure with every sting of my scourge. I am proud to have served you this penance. Joo. Mikä me saadaan käsiksi?
You could have hit me much harder. Vai täytyisikö vaan kiittää? No, ihan mikä haluat. Mä en edes näe niin vaihtoehtoja jostain syystä. So thank you, I enjoyed myself. It was an interesting experience. 3. You could have hit me much harder. No se varmaan pikäsi olmoisesta. Joo, mennään, ota 3 sit. You're starting to sound like the goddess herself, dear one. Oi voi. Loviatar herself found your performance inspiring. She has deemed you worthy of her blessing. Jaha. Hiekkaa. Hei kävuni here. Ja pari tuntematon sukupuolitautia. Joo. On a personal note, thank you. That was positively divine. Saakana perversi. Vitullu. Mitä? Shadowheart is inspired. No hyvä juttu. Don't group me with the likes On. of them. Odotas mä hiilaan sua vähän. Joo, kiitos. Ei äkkää Shadowheartin hiilei oo. Niin voi äsken karvikkaiskalla. Okei, mennään sysit ennen kuin me löydetään joku toinen. Ei muka oo save siihen, se oli hyvä läpi. Siis mä ihan oikeesti luulin, että nyt tulee semmonen porn scene, että lyödään vaan verhokallio tohon oviaukkoon ja sikko. Rupas ole vähän no. Oho. Jaha. Mä kuuntelen mitä sä oot. Kaikane olla se vanki. Oh, a drow. I didn't see you there. Please, if you want to have a try. I don't try, I get results. Oh, of course. There's weapons in the fire if you want them. Shadowheart approves. Lazel approves. Joo, tää on niin hyvä ryhmä tää Shadowheart. Nää rakastaa näitä meidän. I don't think I got the stomach for this. Kyllä. Mä olin vähän pettynyt se tieflingiin, koska... I wanna watch that weird priest next door. Sounded like he was beating something up. Yeah. Puhukaa nyt silleen. What? Please. Let me out. There's no reason for this. Game Night Song. No, ysykää nyt siitä Night Songista. Somewhere underneath the temple. There's a hidden passage. Sweet. Brian had instructions, but the goblins got him. They said they'd eat him. Please, these shackles. Se on varmaan se rautaovi siellä alhaalla. Mä kattelin sitä, kun me tultiin. What happened to the druid? He changed into a bear. I lost sight of him. Joo, se on varmaan jossain... I don't know if he's... Se on varmaan... Joo. That's all I know. Please, get me out En mä of kyllä here. oikein usko, että se tietää kaikkea. Keep trying, you'll figure it out. No, please. Don't kill me. No, sounds like a you problem. Hei, siinä on maaginen speari, mitä saa luukat. Ai. Jagged sphere. Mine. Joo, hetkinen. Miks toi... Hei, odotas vähän. Mä huomasin, että Shadowheart ei ollut osa mun ryhmääni yhtäkkiä jostain syystä. Ehkä se ei... Niin se varmaan lähti siitä sen takia, kun me oltiin vähän... Niin juu, sä menikö siihen, joo. Ai, me puhukaa se källä ja sillä toisella ikyymillä. Ennen olemme lähdekään jo niin. Joo, mä tuun kuuntelemaan. Now here's somebody special. The Absolute has touched you, hasn't she? Priestess Gut needs to touch you too. I'd rather you not. So I can mark your flesh. I assume this mark has a purpose?
shows our devotion to the absolute. These maggots see how strong we are with her guidance. Whole camp will be branded soon, and you should be too. You ready? Brace yourself. This'll sting. I have always wanted to smell my own burning flesh. Kyllä. Sure. Hold still. Miksi menee? Se on huono vaihtaa. Siis tämäkin just, se on niinku best feature. She too carries a parasite. Darkness seems to swallow the temple, leaving you with a vision of the goblin priestess receiving instruction from a handsome young man, one of the chosen. The chosen one. Away. You stand before the goblin priestess in the temple once again. Olipas mielenkiintoinen valinta. Tavallaan ei meillä ole mikään karve mennä ehkä motivaatioihin, mutta on vähän, jos se vittu huomaa, mikä mä niin sitten vähän paskasäkä. Tallennaks niin. Mä? No kallenny. Nyt mä uskalla vähän vilasta. A tide of shuddering ecstasy. Her tadpole nestles within that mania. Secure. Hidden. Joo. I feel you in there. Oops. Digging around. Works both ways. And I saw some weird shadows swimming around in your head just now. Maybe I can help with that. Us true souls gotta look out for one another. Kakkonen. Me tuski päästään siitä tadpoleista eroon. Mä kuski. Joo. Mä en halua erikoistua tadpoleista, mä vaan sanon ykkösen. Okay. With the absolute's will, I can fix anything. Let's deal with this in my chapel. It's private. Don't want this lot interfering with true soul business. Huh. We want the mark. Yeah. Ain't we good enough for the absolute? No vittu, mä en oo halua puhua sun kanssa, saatana. Se sanoo ja lopetellaan siihen. No melkein sit. Vai kehdääs me koimikä me kehkiä, murhakaa kää salas ja kallemminkaan siihen. Murhaaminen tietysti on hauskaa. Joo. Nyt mä edes uskallu tuo. Joo, me ollaan nähty. Joo. Ja me saadaan siitä muuten ylimääräistä expaa, kun me käydään tää homma läpi. Eli mikä on sun ideasta sit? Mun master plan on se, itse asiassa, kun se tuleekään, mä luen ove i. Mä oon leiseliirki ryhmässä. Missä Shadowfarkiko viereen? Kun mä olen tää vähän tässä yhdessä kohtaa. Shadowfartti menee kans tohon sillai valmiin heti kun tulee jotain, niin se flyauttaa sitä sitten. Mä olen tässä ja mä en tiedä kyllä mitä tulee tapahtumaan. Koska me tiedäkään mikä tulee menee, niin eihän mulla ole mikään syy kenään jukella sillä. Eli siis sä meet puukotat ja sit mä aina selkeä paukkuu. Niin me muutu näkymättömä se ammuisi sniikä naamaa. No niin. Mä olekaan ei myös agronnut eikä vielä. Ja osama on assassin. Niin mä aloitin tappelu sniikäillä. Niin mun actioni palautui. Nyt mä voin ampua sekä mun ylimääräisellä bonushyökkäyksellä, joka meille ei kappose jo.
Ja sit mä voin ampua sekä vielä uudestaan normaalilla. Jo agapposa. Näin. Assassin. Ja baby. kukaan ei ollut sen fiksumpi. Ei. Goodbye, cruel adventure game! Main menu. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä.